Vielä, vielä. Toi on ok, sit kun kaavit sen pohjan kanssa. Sitten voit kahva laittaa pois. Mut mä otan lusikasta vielä tuon. Mä olin valmis ekaa kertaa mun hoidon aikana tulemaan vapaaehtoisesti osastolle. Se oli joko tää tai sit suljetulle osastolle. Oli sellainen olo, että on se joku oma vapaus. Ei ole ihan vankila fiilis. Vaikka sekin kyllä tulee, kun on ovet lukossa ja muuta, että ei pääse pihalle ja pitää istua ja ei pääse vessaan tai hoitaja tulee mukaan. Ja mä voin ymmärtää, että joulu on niin lähellä. Pian pääsee kotiin. Monesti on yritetty toimia aina teidän toiveiden ja ajatusten pohjalta, niin tänäänkin tehdään niin. Te mainitsitte, että kortit olisi kiva ottaa. Lähdetään tänään sitä omaa tunnelmaa etsiin täältä korttien kuvien kautta. On niitä vääristyneitä muistikuvia siitä, miten oli hyvä olla, kun oli huonossa kunnossa. Välillä tulee tosi voimakkaita ajatuksia ja sellaista halua palata siihen takaisin siihen sairaaseen elämään. Mutta nyt täällä se on myös tosi mahdotonta. Et se on sitten sen taistelua niiden ajatusten kanssa ja ehkä se näkyy välillä. Ei pysty syömään. Tai tulee ajatuksia, että en mä voi istua, vaan mun on pakko seisoa tai muuta. Okei, kaikki on tehnyt valinnan. Kuka aloittaisi? Mä muistan, kun mä pienenä stressasin paljon mun painosta. Ja sitten, miten mä teen sitä vielä nykypäivänä. Ja sitten mä näen tossa sen, että en mä oo muuttunut tollasesta pienestä lapsesta mihinkään. Silleen, että mä oon yhä kuitenkin pieni lapsi, että ei mun pitäisi stressata sellaisesta asiasta. Ei kenenkään pitäisi. Aika laajat fiilikset. Joo. Päässä. Päähän mahtuu paljon asiaa. Kiva kun jaat. Laitan tälle. Paljonko on ihan vähän tätä? Toi. Näistä osastoruokailuista on tullut vai olisiko toi? Jo aika arkea, kun me mennään tonne isoon pöytään ja laitetaan se tuttu, turvallinen, mitattu ruokamäärä siihen, niin se ei ole samalla lailla vaikeaa kuin menee jonnekin ravintolaan käymään tai lähtee kotilomalle ja pitää siellä pitää yllä sitä samaa rytmiä. Isossa pöydässä ei saa näkyvästi oireilla, että isossa pöydässä siellä syödään kunnolla, niin kuin normaalit ihmiset. Me ei puhuta pahaa ruuasta. Me ei sanota, että hyi onpa hirveä ja onpa epäterveellistä. Meillä on joku semmoinen rouskusuku, kun kaikki tykkää semmoista vähän rapeista pipareista. Mä yleensä hoen siinä ruokailutilanteessa, että tää on ihan normaali annos. Tää ei lihota mua. Joka ikinen ihminen syö. Se sairaus huutaa siinä taustalla sitten ihan päinvastaisia asioita. Ja sit mä yritän saada tolkkua, että mikä on oikein, mikä ei. Välillä sitä on tosi vaikea edes erottaa, että kuka on minä ja kuka on syömishäiriö. Iiriks, ota harukka tästä. Ei todellakaan pääsyä. Kyllä me täällä ajatellaan, että ei siitä syömishäiriöstä voi toipua, jos ei syö. Jos me lähettäisiin kuuntelemaan sitä ajatusta, että mä en halua tota tai mä en tykkää tosta, niin me tehtäisiin aika usein palvelus sille syömishäiriölle.
niin lähtökohtaisesti kyllä pakko on syödä. Tyypillinen päivä täällä, se rytmittyy aika pitkälti ruokailujen ympärille, eli meillä on 5 kertaa päivässä vähintään se ruokailu jokaisella. Eli aamupala, lounas, välipala, päivällinen ja iltapala. Aika monet on sellaisia, että ne on tullut meille monien hoitojaksojen jälkeen. Ne on tullut tänne viimeisenä ollenkortena just, että jos nyt tää sitten auttaisi. Mua hävetti olla sen kokonen, mitä mä olin, vaikka mä olin ihan normaali kokonen. Se johti siihen sit pikkuhiljaa, että mä valehtelin, että joo, mä oon syönyt jo. Ja treenasin enemmän ja otin kovempia tavoitteita. Piti menestyä koulussa, piti olla täydellinen kaikilla osa-alueilla. Tässä on tällainen kuin painajainen. Mä leikkaan sen irti. Mä en oikeastaan tiedä, miksi mä sairastuin. Ei varmaan kukaan tiedä, miksi mä oikeasti sairastuin. Ei siihen ole mitään yhtä selkeää syytä. Mutta kun mä sairastuin, niin mun elämäntilanne oli tosi kaoottinen. Ja sitten syömättömyys toi siihen jotenkin järkeä. Ruoka oli sellainen asia, mitä mä pystyin kontrolloimaan. Aluksi se on, että ei mulla ole mitään ongelmaa. Tämä on ihan kontrollissa. Mä voisin lopettaa, jos mä haluaisin. Ja seuraava on, mä lopetan kohta. Ja sitten tulee? Ja sit tulee, että en mä varmaan pysty lopettamaan. Ehkä mä vaan jatkan. Ja mikä sitten on tullut teillä? On tullut se, että ei pysty enää lopettamaan. Mm. Kuinka haluaisi. Niin. Sä pelkää, että joku sanoo, että miten sulla voi olla syömishäiriö, kun ethän sä edes ole laiha. Pahin kokemus, mikä mulla on se, että syömishäiriöihin erikoistunut yksikkö sanoo, että mä voin tulla sitten takaisin, kun mun paino on matalampi. Ihan minkä tahansa painoinen ihminen voi sairastaa syömishäiriöä. Eikin sitä voi nähdä ulkoa päin. Voi tosiaan olla bulimia ja kuolla sydänkohtaukseen ilman, että kukaan huomaa ulkoa päin, että on syömishäiriöä. Mun on tarkoitus jossain vaiheessa siirtyä sitten päiväpotilaaksi. Se on tosi pelottavaa, koska mun oireet on sellaisia, että ne on ollut nimenomaan yksin ollessa. Se laittaa yhden, kun se ei halunnut, että ne kaatuu. Ai! Siistii, kun mitähän mä näistä nyt antaisin. Mä annan vaikka sulle. Ah, sinne meni tuuri. Niin meni. Mä oon käynyt yhdellä luennolla tässä viime aikoina. Ensimmäistä kertaa pitkään aikaan. Se on ollut tosi jännää, mutta tosi kivaa. Kun mä oon niin pitkään sairastanut ja se on vienyt multa niin paljon pois tärkeitä asioita ja tehnyt vahinkoa mulle sellaista melkein korvaamatonta vahinkoa jättänyt, niin kyllä mä oon niin kuin motivoitunut siihen, siitä niin kuin irti päästämiseen. Ja lääkärin ammatti olisi mulle semmoinen ihan lapsesta asti ollut unelmana. Ja se on yksi pala mussa, mitä mä tiedän, että se on oikeasti mua, eikä mun sairautta. Että sitä mä haluan, ei mun sairaus.